No niin, lämpöongelma tutkimiset jatkuu ja tilanne tuossa mun takana on nyt sen kaltainen, että mä oon repinyt tuolta kojelaudasta nyt tavaraa irti, että päästään vähän tutkimaan, että miltä ne läpät siellä näyttää nyt sitten siellä puhaltimien työnä, niin käydään katsomassa. Joo, eli täällä näkyy tietysti tuo opetuspoljin tuolla paikallansa, sitä en nyt ole ottanut pois tämän takia. Saapi olla siinä, mutta jotakin mä oon nyt täällä sen sijaan kyllä tehnyt, eli aika paljon revitty muovia tuosta pois ja siinä nyt tietysti meni oma aikansa, että sai vähän tutkittua, että mitäs kaikkia tässä nyt pitää purkaa, että pääsisi vähän niin kuin tuonne suuntaan niin kuin käsiksi. Ja kyllähän sieltä tosiaan lähti. Tuolla näkyy tuo muovilista kojelaudalla. Se on tullut tuosta ja tuolla on sitten lähtenyt tästä tämä räppänä pois ja hanskalokero lähti täältä alhaalta ja sen alla oli muovia ja sitten tuossa ton niin kuin soittimen ja puhaltimen säätimien kyljessä oli muovia ja näin, niin nyt on saatu sitten tosiaan sen verran, että päästään kunnolla kurkkimaan tänne niin kuin alakautta, niin mä vähän näytän samalla, että miten nämä systeemit täällä toimii. Eli mä yritän tässä vähän niin kuin samalla itselleni opettaa tätä systeemiä, että mikä täällä voisi niin kuin olla vikana ja mikä tekee mitäkin, niin näette jotenkin samalla, että mitä järkevää täältä löytyy tai epäjärkevää. Mutta nyt mä oon tuossa testaillut tuota ensimmäistä tuommoista läppää, niin mä näytän mikä se on. Tosissaan, niin mä otin yhden tämmöisen läppämoottorin tästä irti. Eli sinne tulee tietysti sähköt tuolta ja tuossa näkyy sitten tollainen ratas, mikä siinä pyörii ja liikuttaa sitten sitä läppää. Ja tossa on sen läpän akseli ja tätähän pystyy tässä tällä kääntelemään näin. Noin, siellä se läppä liikkuu. Selvästi tuntee, että ei se ainakaan rikki ole, hyvin toimii. Sitten piti tietysti tutkia, että mikä se läppä tuo nyt sitten on, että onko tuolla jotakin merkitystä siihen lämmitysasiaan. Ja no, sehän selvisi kokeilemalla ja ei sillä oo. Tuo on itse asiassa se läppä, mikä määrää sitten, että puhalletaanko noista keskisuulakkeista vai ei. Tuolla nyt tosiaan tuo keskimmäinen nappi tosta, jos sitä painaisi, niin siitä menee se keskisuulakepuhallus päälle, niin silloin oli helppo testata, että siitä kun painaa, niin tuo liikkuu tuolla. Elikkä näin. Tuosta painetaan. Tuo liikkuu. Sitten painetaan se pois päältä. Siellä se menee toiseen suuntaan. Noin. No niin, mä tuossa käyttelin autoa pikkuisen lämpimämmäksikin ja mä itse asiassa löysin nyt sen läpän, mikä vaikuttaa tähän niin kuin apukuskin puolen lämpötilan säätöön, niin mä vilautan sitä nyt. Eli joo, mulla on täällä virrat päällä, niin mä saan tuosta rullasta nyt sitten käänneltyä lisää lämpöä sinne. Sitten alkaa semmoista pientä surinaa täältä kuulumaan ja koitetaan saada se nyt kuviin. Se vähän niin kuin pitäisi näkyä täältä välistä ehkäpä. Tuossa on oikeastaan tuo tämmönen vipu. Käännetään tuosta kylmemmälle. Siellä se lähtee kiskoon toi nivel ylöspäin vipua tuolla. Sitten lämpimämmälle. Taas siellä tapahtuu tuolla taustalla. Eli pakko se on todeta, että kyllä toi niin kun moottori ja vivusto ainakin toimii ihan niin kuin se pitäisi, että aina nyt on sitten, että onko se läppä rikki, että kääntääkö se akseli oikeasti se läppää, niin sitä mä en nyt kyllä oikein helposti tuosta varmaan pääse testaamaan. Että jos sen saisi sen vivun siitä vielä irti, niin pääsisi käsi vähän kokeilemaan, se varmaan tuntisi sitten, että toimiiko se. Mä nyt kokeilen, mutta se on niin vaikea toi paikka, että en tiedä pääsenkö käsiksi. Mutta tämä nyt ei ainakaan helpottanut tätä hommaa yhtään, kun tässä tuli tämmöinen tieto, että se vika ei nyt tuolla sitten ainakaan ole. Koska se mikä on ikävää, niin vaikka tässä nyt on tosiaan jo ihan kiitettävästi saanut purkaa tästä, niin jos haluaisi vaihtaa sen lämpärin kennon, niin se niin kuin virallinen tyyli on sellainen, että ihan koko kojelauta pois, ratti pois, kaikki nämä tästä pois ja sitten vedetään tuolta keskeltä tuo koko lämmityssydämi pihalle, niin sitten sen saa niin kuin vaihtaa. Ja se on niin kuin työaika sille on noin pari päivää ilmeisesti, mutta voitte kuvitella, että kotimekaanikolle se on vielä aika paljon enemmän semmoisessa tapauksessa. Siihen on kyllä sitten sellainen helpompikin konsti, että siinä otetaan pikkasen sahaa ja leikellään vähän niin kuin puhaltimen koppaa auki, että sitä saa vähän siitä väänneltyä sitten, kun ottaa sen puhaltimen sieltä pois. Ja sitten leikellään ne putket myöskin, mitkä menee sinne lämpärin kennolle, niin sitten sieltä saa sitä kautta vaihdettua sen kennon ja sitten joutuu vähän virittelemään niitä vaan sinne takaisin. No tuostapa näette, että mä sain tuon vivuston, tai no en mä tiedä näettekö, mutta voitte ainakin kuvitella näkevänne tuossa kuvan keskellä, että siellä on nyt irrotettu tuo alempi ja ylempi vipu, ne mitkä siis
Tuollahan näkyy tuo, missä on tavallaan niin kuin se akseli, missä se läppä toivottavasti on, niin mä nappasin sen irti vain tuosta niin kuin varresta, mikä siinä on kiinni. Se tuli ihan suosiolla siitä, kun ruuvarilla vähän pökkäs. Ja nyt mä pääsen tätä ihan täältä sormella heiluttelemaan, mutta sen lisäksi, että tätä on niin kuin erittäin vaikeaa täältä tehdä ja kuvata, mutta niin haluan kertoa, että ei tästä kyllä yhtään osaa sanoa, että onko se läppä tuolla vielä hengissä vai liikkuuko pelkkä akseli. Mahdoton sanoa. Siinä on vähän tollainen ääni, niin kuin, että siellä voisi se läppäkin olla. No se on kyllä vaan toi ylempi tuo sinne vaan, että siellä osuu tuolla toi. No ehkä siltikin voi olla. Jaa. Kattokaa nyt mitä mä taas teidän takia täällä teen. Ergonomiat on kunnossa. Mutta siis mulla on nyt käsi täällä tuolla sitä vipua kääntelemässä, niin nyt kun mä käännän, niin kuunnelkaas tarkasti. Ja taas käännetään. Noin. Ja takas. Noin. Ja takas. En tiedä kuuluuko teille kuinka hyvin, mutta se ääni kyllä muuttuu kun mä käännän täältä vivusta. Nyt kun tuo puhallus on päällä. Pannaan kovemmalle, se kuuluisi vielä paremmin. Sitten sitä luontaa ääntä. Noin. Noin. 1. 2. Ja 1. Ja 2. Kyllä tämän tutkimuksen lopputulos nyt on, että ei siinä läpässä ole mitään vikaa. Elikkä siitä ei ole kiinni, että tuo läppä ei pelaisi. Niin. Joo. En tiedä, voisiko se olla sitten joku muu läppä vielä, mutta tuo sitä nyt tuntui kuitenkin säätelevän sitä lämpötilaa sitten tuo läppä, että. Eiköhän me nyt kuitenkin nyt sitten panosteta siihen kennon putsaamiseen seuraavaksi. Näin mä luulisin. No niin, koska noilla muilla konsteilla ei ole saatu tähän lämpöongelmaan nyt mitään ratkaisua, niin nyt lähdetään sitten siihen kennon huuhteluseikkailuun seuraavaksi. Ja senpä takia mä oon täältä jo vähän purkanutkin, niin ei tarvitse teidän aivan kaikkia muovien räpläystä katsella, niin mä nyt vaan vilautan, että mitä tässä kohtaa niin tapahtuu. Eli joo, tosissaan täältä on nyt sitten lähtenyt tavaraa tästä pois ja siinä oli sitä raitisilman suoritinta ja kaikkia muuta kaukaloa ja semmoista tuossa. Ja nyt sitten tarkoitus olisi mennä tuonne vähän seikkailemaan seuraavaksi. Ja katsotaan miten täältä näkyy. Tuolla näkyy noita tulipellin läpivientejä, eli tästä taitaa mennä ilmastoinnin systeemiä tässä kohtaa, mutta heti tuolla sen takana näkyy toi letkuliitäntä, niin siinä on mun mielestä toinen niistä, mitkä menee sinne lämpärin kannelle ja se toinen on tuolla sitten tämän alla, että sitä nyt on tosi vaikea täältä nähdä, mutta sieltä ne pitäisi saada nypittyä sitten irti. Ja mä taidan ottaa tuon ainakin pois tuon metallihäkkyrin. Mä siitä jo irrotin tosiaan johtosarjaa ja sitten täällä oli tämmönen alipaineletku tonne jarrutehostimelle, niin ne lähti siitä pois edestä ja mä ehkä en ota tätä pois. Jos pärjättäisiin, niin sitten ei tarvi ottaa sitten tätäkään täältä pois ja säästyy paljon ruuvausta, mutta en tiedä meneekö kuinka hankalaksi nyt sitten. Katsotaan. Noniin, pistin pemaria siinä vähän tyhjenemään. Tuoltahan se on helppo tuolta jäähdyttimen alanurkasta vain otti sen muovipropun siitä pois, niin piti ottaa toki yksi muovi tästä kanssa edestä pois, että näki tuon jäähdyttimen kunnolla, mutta että sieltä se valuttaa siististi, ei tule edes sotkua. Tämähän on helppoa ja mukavaa, paitsi että heti nyt alkaa vähän tulla. Jaha, tämä meni tällaiseksi tämä touhu. Tästähän tuli jännittävä peli, että se sohottaa vähän minkä sattuu. Nyt pannaan kamera pois. No niin, hommat jatkuu täällä, eli mulla on nyt tämmöiset keskiviikkoillan näpertelyt täällä menossa. Kerkesin vihdoin käydä nyt ostamassa vähän letkua. Löysin sopivaa, mikä menee nyt tosi nätisti tuonne niin kuin auton orkisletkuihin kiinni ja löysin sitä tämmöisestä mä en yleensä tykkää mainostaa, mutta se on siis tämmöinen orgaanisiin rakennusmateriaaleihin positiivisesti suhtautuva firma. Sieltä löysin tällaista letkua ja katsotaan tarkemmin. Tosiaan jos mennään tänne vähän konehuoneen puolelle, niin tuoltapa näkyy, eli 2 letkua mä oon täältä nyt sitten tähän valjastanut. Tuossa on toinen ja tuolla menee sitten tämä toinen ja molemmissa on nyt kiinni sitten tätä uutta kirkasta letkua.
Ja se tosiaan sopii ihan suoraan tonne, niin kun se menee sinne oorenkaan sisään, mikä tuolla on, niin se vielä tiivistyykin jopa aika nätisti sinne. Tuosta taidetaan saada jonkinlainen kuvakulma tuonne, että näkyy nuo molemmat letkut, miten ne tuolta lähtee tuonne auton alle, eli sinne mä nyt kierrätin tämän systeemin. Ja tuolta kun ne tulee, niin sitten mulla on täällä ämpäri ja sitten on tuossa tämä porakonepumppu mulla käytössä, mitä on aiemmin johonkin öljynvaihtoon käyttänyt siinä Opelissa, niin tuolla mä jo vedellä vähän pyöräytin siellä, eli tuolla on vaan vähän vanhaa jäähdytysnestettä ja vettä sitten sekaisin ja testasin, että se pitää tuo letku. Ja aiheesta kiinnostuneille tulee nyt sitten infoa, eli tuo letku, mitä mä ostin, niin se on 19 milliä sisämitaltansa, mutta oleellisempaa on se ulkomitta, joka pitäisi olla 23 milliä. Ja tässä nyt sitten tällä kertaa tämä 19 letku oli sen kokosta, niin se meni tosi netisti tuonne. Ja mä ostin sitä 3 metrin palan, eli se oli minusta riittävä, että mä saan tänne alas tuotua 2 kertaa 1,5 metriset pätkät sitten tuosta, niin aivan hyvä, ainakin toistaiseksi. Tämän pumpun liittimet oli pienemmät ja mulla oli siinä jo kiinni sitten jotakin tällaista puutarhaletkua ja mitä liian sitten jäähdytysletkua sitten tuo toinen tuossa, mutta tuohon kun mä laitoin reilusti tuohon päällekkäin nuovaa ja klemmarin, niin se näyttäisi aika hyvin pitävän kyllä. Sen verran tiukka siitä tuli. Voisi siihen panna vielä toisenkin klemmarin varoksi, mutta en nyt vielä ainakaan laittanut. Ja tämähän saa mennä tällä pienellä letkulla sitten vain suoraan tuonne ämpäriin tuo toinen. Eikö ookin hieno, kuulkaas? No ei kyllä näytä kovin hienolta oikeastaan, mutta on se silti hieno. Kattokaas nyt, mä laitoin huikean patentin tänne, eli parilla nippusiteellä nämä johdot, tai siis nämä letkut tähän kiinni, että nyt nämä pysyy täällä niinku paikallaan, se on aika tiukasti siinä, niin sekä tuo lähtö että paluu on tuolla ämpärissä. Ja joo, ei siinä mitään, mulla on siinä porakone valmiina ja se pistetään käyntiin sitten näillä leuvoilla ja pannaan vaan tuonne kiinni ja se pitäisi alkaa siitä pyörittämään ja nyt sitten vain tuonne jotenkin tököttiä sekaan. Otin aika lämmintä vettä tuonne, niin en tiedä onko siitä mitään hyötyä, mutta laitonpa kuitenkin. Joo, se olisi tässä se tavara, mitä meinaa tuonne laittaa. Motulin Cooling System Clean. Onpi tämän näköinen purkki. On siinä on tämmöisiä aiheeseen liittyviä kuvia ainakin. Ja tämä nyt vaan sitten pökätään tuonne sekaan. Tai siis tämähän nyt virallisesti on tarkoitettu, että laitettaisiin niin kuin ennen jäähdytysnesteiden vaihtoa tuonne kiertoon ja sitten vaan tässä oli, että puolisen tuntia käytettäisiin moottoria ja sitten tuo niin kuin lämmitys täysillä, tai ei täysillä, mutta siis niin kuin lämmöt täysillä, punaisella säätimet sieltä ja näin, niin ja sitten vaihdetaan tavarat sinne, mutta nyt tehdään vähän eri lailla. Tässä oli, että niin kuin 10 litraa tästä purkista tulisi, että en mä nyt ihan kaikkia tuonne varmaan tuuppaa, mutta no toisaalta en mä tiedä, miksipä ei. Nyt mieluummin vahva seos kuin laiha seos, niin sitten vaan pyöritellään tuota ja koitetaan vaihtaa suuntaan välillä. Pitää varmaan nuo letkut kääntää sitten toisinpäin, muista toi pumppu on tarkoitettu pyörimään, mutta kuin yhteen suuntaan. Ainakin merkinnät näytti siltä, niin mä lorautan tämän tonne. No varmaan mä jätän tämän sitten ton aineen tonne lämpärin kennon sisälle sitten muhimaan kanssa, että kun tätä on aikansa pyöritelty tässä, niin sitten mä jätän sen yön yli sinne ja sitten huomenna voin pyöritellä lisää, niin se voi ehkä olla hyvä idea. En tiedä. Pitää tosiaan sitten koettaa vahvempia myrkkyjä, niin kuin siellä viime videon kommenteissa olikin tuossa puhetta, että niin kuin, tällä mä varmaan nyt aloitan ja sitten jotakin muuta, jos ei tämä auta. Haisee ainakin kohtuu pahalle. Suoritetaan hanskojen vaihto, koska kyllähän tässä nyt varmasti sotkua tulee. Toivotaan, että ei nyt ihan lainehtisi tämä lattia sitten, että pysyisi nämä mun viritykset tuolla niin kuin paikallansa. Ei tästä kyllä uskalla lähteä mihinkään kahville sisälle sillä kun tämä tässä jauhaa, että riski on olemassa, että täällä on sitten kaikki pitkin lattia, jos niin tekisi. Mutta ne on siellä, niin pitäisikö tuota niin kuin vähän sekoittaa. No joo. Pistetään meidän pumppendaali. Vitsi, kun tuo haisee pahalta. Jännä haju. En tiedä mitä tököttiä siinä sitten on. Kyllä tämä olevinaan mun mielestä äsken tuohon ylettyy. Jep.
Vähän se pulppus sieltä, kun se lähti kiskomaan, mutta toimii. Ei hätää, kyllä mä näytän teille lähempään. Siellähän se kuplii lupaavasti. Vähän mua huolettaa, että miten sekä tämä porakoneen että tuon pumpun kestävyys mahtaa tässä projektissa nyt olla, mutta katsotaan, sehän selviää tässä nyt sitten varmaan ajan myötä tämäkin asia. Ja siellä se raksuttaa. En tiedä, kuvittelenko, että vähän niin kuin näkyisi jotakin tuosta likaista väriä tuolla, mutta ei nyt mennä asioiden edelle. Täällä näyttää aivan hyvältä. Ei mun mielestä näy mitään vuotojakaan näistä. Nuo pitää kyllä tosi hyvin nuo letkut. Vaikka se ei ole mitään muuta kuin pyöräytetty sinne Orenkaan väliin, tonne Bemarin OE-liittimen väliin, jotka on hirvittäviä. Mutta en saanut ainakaan tällä kertaa yhtäkään rikki. Se on ihan kiva. Epäilyttävän näköisesti tämä täristää täällä. Varmaan tulee kohta savut tuosta koneesta. En tiedä, onko sitä tarkoitettu ihan näin pitkäaikaiseen pyörittämiseen. Voisi tuolla tietysti olla joku verkkovirtavehjekin, niin no. Voi toisaalta olla, että mun on aika päivittää tämä vanha kone. Ei tuon näkään nyt näe mitään, kun se kuplii noin paljon. Mutta siis ei mun mielestä ole merkittävästi tullut lisää sotkua kuitenkaan. Voisi vähän kuivata tuosta vielä, niin sitten näkee, jos alkaa tulla. Ja tää ei ole mikään poliittinen kannanotto, sitten mulla jostain syystä sattuu olemaan tämmönen ämpäri tuolla. No joo, nyt täällä on semmonen tilanne, että litkut on tuolla aika kauan saanut litkutella, eli se oli ensin yhden yön nuo litkut tuolla kierrossa. Sitten mä kävin vähän tätä pyörittelemässä siinä välissä ja nyt ne on ollut jo toisenkin yön ne litkut siellä koneessa ja taas kävin tuossa vähän äsken pyörittelemässä ja kyllä sieltä nyt jotakin mun mielestä on jo oikein irronnutkin. Ja katsotaan vähän näkyykö tuonne. No, kovin on vaatimaton tuo näkyvyys nyt, kun tuossa on niin paljon tuota kuplaa. Siis siitä on jo aika kauan, kun mä oon tätä viimeksi käynyt pyöräyttämässä, mutta toi on tosi kuplivan sorttista ja se ei ollenkaan meinaa siitä kadota ne kuplat siitä pinnalta pois. Katsotaan, saanko vähän putsattua, että näkisi, minkälaista se neste siellä on. Ehkä tuosta nyt vähän jotenkin näkee, eli kyllä se on aika likaiseksi muuttunut tuo neste siellä. Että kun se kuitenkin oli hyvinkin kirkasta tuossa aiemmin, niin nyt se on tuommoista jotenkin limasen näköistä. Vähän tuollaista, no en tiedä minkä verran tuo vihreä ämpäri nyt sitten tässä niinku tätä optista juttua tässä niinku huijaa, mutta kyllä se on selvästi tuollaista muuttunut tommoiseksi sakeemmaksi ja ei niin läpinäkyväksi toi tavara. No, nyt siellä on vertailun vuoksi taas puhdasta vettä ämpärissä, niin kyllä siinä aika iso ero on nyt sitten siihen, mitä siellä äsken oli. Jaha, olin legendaarisesti äsken pistänyt kameran pois päältä, kun piti laittaa se päälle, niin jäi höpinät nyt sitten välistä, mutta mä siis laitoin tuonne nyt astianpesukoneen semmoisen tabletin tonne aineeseen, vaihdoin tietysti kirkkaat vedet sinne ensin ja siinä näkyy kyllä iso ero, että minkälaista nyt oli, kun on puhdasta vettä taas täällä. Nyt mä pyörittelin sitä tiskiainetta tuolla sitten lävitte ja sekin vaahtoaa aika näyttävästi kyllä. Ja nyt mä sitten vaihdan taas letkut toisinpäin ja pyörittelen lisää, mutta mä en tuota nyt jätä tuonne sitten muhimaan pitkäksi aikaa, että se on aika kuitenkin tuommoista niin kuin jytkyä tavaraa tavallaan, en tiedä mitä noi kaikki letkut ja liittimet sun muut siellä tykkää tuosta sitten, niin huuhdellaan se hyvin sitten hetken päästä, kun on tässä vähän pyöritelty sitä. No niin, nyt on letkut toisinpäin, niin pyöritetään taas. Aina tahtoo tätä sotkua vähän kuitenkin tulla tässä, mutta tuosta. Ja mä äsken vedin tätä niin kuin lähtöletkua vähän ylemmäksi täältä, että ne ei niin kuin ihan pulputa samaan kohtaan, niin silloin ei tule niin mahdottomasti sitten tuota vaahtoa, että kun se oli välillä, että se niin kuin tulo ja lähtö oli niin samassa kohtaa tuolla, niin sitten se kupli niin valtavasti. Voisin tuossa hyvällä säkällä nähdä, jos sieltä lähtisi liikkeelle jotakin oikein kunnollikaa, niin kuin on näin hyvät nuo läpinäkyvät letkut tuossa, mutta ei siinä kyllä oikein mitään näy. Siitä kun nuo vaahdot taas putsasin pois, niin tuon näköistä sieltä tuli sitten. Enpä tiedä, vaikea sanoa, kun siellä on sitä pesuainetta mukana, että onko tuo nyt muuttunut muuksi kuin että se on se pesuaine siellä, mutta voi olla, että vähän nyt sitten on saostunut vielä lisää, mutta en tiedä. Nyt mä kuitenkin sitten alkaan kierrättämään sitä puhdasta vettä tuolta läpi muutaman kerran, niin sitten
pistetään letkut kiinni ja aineet sisään. No joo, laitoin sinne litkut takaisin sisälle, niin mä koitan nyt vähän ilmailla tätä ja lämmitellä, niin katellaan ja täytellään nuo nesteet tonne kuntoon. Tämä ei ole työturvallisuudelle hyvä teemme tässä. Joo, pistin tuon lämmityksen vielä täysille ja puhaltimen pienelle sinne, niin katsotaan miten täällä alkaa vesi liikkumaan. En tiedä sen mitä mä nyt oon tuossa tutkinut, niin siis netistä, niin täällä kai pitäisi olla sinistä jäähdytysnestettä, mutta täällä on punaista, että toivotaan, että jos se on vaihdettu, niin se on joskus hyvin huuhdeltu silloin ja näin, niin mutta laitetaan sitä punaista sitten. Ja se sieltä roiskii tuolla vähän ilmaa tienen välillä tulee tuolta letkusta vielä, niin antaapa se nyt hetki siinä kierrätellä. Koitetaan sitten vielä nuo ilmausruuvit avata kertaa, eli tossa ja tossahan on noin ruuvit. Otetaan pieni ketjukuuntelu tässä kohtaa. Mä laitan mikkiä tuohon lähemmäksi ja käyn pikkasen antamassa kaasua, niin kuulette, miten se ikävästi rapsahtaa tuolla. En tiedä mitä mieltä olette tuosta ja kuuluuko se kuinka hyvin, mutta sillä sopivasti kun sinne saa koneeseen niin kuin vedon päälle ja pois, niin sieltä kuuluu semmoinen klak, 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 krak, krak. Ja se mun mielestä vähän kyllä niin kuin vaikuttaa siltä, että se on nyt sitä ketjun löysyyttä tai kiristimen löysyyttä ja sitähän ei meidän kovin kauan kannata kuunnella. No niin, mitäs tämä nyt sitten sanoo tämä lämpöasia, niin katsotaan. Siellä mulla on lämmöt täysillä ja pistetään vähän lisää puhallusta tuosta ja sieltä tulee jossain määrin lämmintä. Täältäkin tulee. On tämä niinku lämmintä, mutta on se silti lämpimämpää tosta keskisuuttimesta. En tiedä. On vaikea sanoa nyt paraniko. Kun ei oo oikein nyt sillä vertailukohtaa. Mitäs jos nuo laittaa kiinni ja kyllä se vieläkin tuolta kuskin puolelta tuntuu lämpimämmältä tuo ilma. Tosi vaikea sanoa, että paraniko se nyt sitten vai eikö se parantunut tällä, mutta ainakin tuli taas tehtyä paljon hommia ja ei silti aivan täysin hyväksi tullut. Että No, mutta täytyy tarkkailla nyt kun saadaan autoa ajoja tonne kylmään, että miltä se nyt sitten alkaa tuntumaan. Voi olla, että video loppuu nyt tähän, jos en mä keksi mitään uusia juttuja nyt vielä, mitä ruvetaan värkkäämään, mutta jos näin on, niin ei muuta kuin kiitoksia seuraamisesta. Kanavaa saa tilata ja pysykää komiina ja moro!